Naisen älykkyys ei ole ongelma. Hyvä, että saatiin se videolle. Se leikataan pois. Mutta itse käytin jonkun verran Tinderiä ja en mä ehkä kyllästynyt siihen, mutta silleen jossain vaiheessa vaan tein päätöksen, että en halua tätä kautta yrittää löytää kumppania, koska se tuntui, että siitä ei niin kuin tullut mitään, että siellä oli liian helppo niin kuin olla luomatta mitään yhteyttä ihmisiin. Et ajattelin, että sitten se tulee kasvotusten, jos se tulee. Silloin kun mä olin sinkku, niin aloitin välillä kyllä keskusteluja ihmisten kanssa, siis naisten kanssa, ja mä harjoittelin sitä myös vähän esimerkiksi jossain kaupoissa tai kahviloissa. Mä katsoin, onko ympärillä jotain epätavallista ja kommentoin sitä tai jotain. Että Ari luo täällä täydellistä tyttöystävää itselleen. Mitä sä voisit vaihtaa vielä? Kuulten väri nyt kiinnostaa eniten tällä. Mikä peli tää on? Tyttöystävän luotipeli. Okei. Nimeltään Cyberpunk. Mikä vuosi? 2077. Okay. Tässä on viimeiset opat. Mitäs muita vaihtoehtoja? Pinkit. Minä olen D&D-kampanjassa puolihaltija Sorcerer. Okei, tänään meillä on aiheena rakkaus ja parisuhteet, mutta mä ajattelen, että me voidaan puhua myös ylipäätänsä ihmissuhteista tai ystävyydestä. Niin, mitä mieltä te olette? Miten ystävyyssuhteet vaikuttaa parisuhteisiin tai deittailuun? Jos ei ole mitään niin kuin tiiviitä ystävyyssuhteita, niin sitten on paljon aikaa viettää sen puolison kanssa, kun ei ole mitään kilpailevia, mutta toisaalta ystävyyssuhteet sitten myös tarjoaa sellaisen mahdollisuuden pitää niin kuin taukoa siitä kumppanista. Niin. Jos saan jatkaa vielä, niin sitten ystävien kanssa voi myös niin kuin käsitellä siihen parisuhteeseen liittyviä asioita. Voi vaikka kertoa heille, että nyt me tehtiin näin kotona ja sitten niin ystävät kertoo, että teinkö oikein vai teinkö väärin. Niin, mä luulen, mäkin olen ollut joskus jumissa ehkä vähän liiankin pitkää pari kertaa jossain suhteessa ja mä arvelen, että siis nykyään mä olen naimisissa, mutta jos mä olisin puhunut niistä kavereiden kanssa, niin ehkä mä olisin päässyt pois niistä parisuhteista jo aikaisemmin. Mutta nyt olen onnellisesti naimisissa. Eikö ihmiset ole vähän semmoisia laumaeläimiä, että liikutaan semmoisissa sinkkulaumoissa tai sitten semmoisissa parisuhdelaumoissa ja vietetään semmoisia parisuhdevapaa-aikaa vietetään tai sitten semmoisia sinkkuiltoja tai toisin sanoen, että se, että jos on paljon sinkkukavereita, niin sitä ehkä helposti on itsekin sinkku todennäköisemmin kuin, että jos on pelkästään suhteellisia kavereita, niin sitten ehkä sitä on helpommin kanssa itsekin parisuhteessa. Jotenkin sitäkin kautta se vaikuttaa siihen, mitä itsekin haluaa ehkä. Parisuhteet on myös monesti voi olla aika monimutkaisia ja niihin liittyy suuria tunteita ja suruja ja pelkoa, niin monet parisuhteet kuitenkin loppuu ennemmin tai myöhemmin, niin sit se ei ole niin suuri romahdus, jos on hyviä ystävyyssuhteita. Se on asia, mikä ehkä unohtuu usein. Miten olla hyvä ystävä? No, mun mielestä siinä niin kun joko pitää olla yhteisiä kiinnostuksen aiheita tai sitten niitä pitää vaan niin kun väkisin etsiä siihen. Keksii jotain sellaista, mikä on kaikille osapuolille mieluisaa, koska silloinhan ihmiset parhaiten pystyy rentoutumaan keskenään ja sitten tulee semmoinen turvallinen olo ja siitä saa energiaa. Mun mielestä hyvä ystävyyssuhde tai ystävyys on sellainen, että se energisoi eikä kuluta vaikka
Meidän kaveripiirissä mä oon miettinyt tätä, että mikä on semmoinen yhteinen tekijä, niin meidän semmoisessa laajemmassa kaveripiirissä, mihin te molemmat vaikka kanssa kuulutte, niin ehkä semmoinen jonkunlainen yhteinen ymmärrys siitä, että hyväksytään jotenkin ihmiset ja sitten vähän niin kuin kannustetaan toisia myös tekemään niitä juttuja, mitä ne haluaa tehdä ja silleen jotenkin, että on semmoinen joku hyvä yhteishenki semmoisessa kaveriporukassa. Niin ehkä kaveriporukan tasolla musta tuntuu, että se on semmoinen, mikä meillä on vaikka tässä meidän saunakaveriringissä. Vaikka. Niin, että ei tuomitse muita, ainakaan paljon. Niin, ehkä jotain semmoista, joo. Että ei tuomitse, mutta sitten myös osoittaa kiinnostusta sen toisen tekemisiä ja niitä asioita kohtaan, jotka sille toiselle on tärkeitä. Mun mielestä voi niinku kritisoida toista sillä tavalla, että ei ole kovin tuomitseva tai voi tehdä sen vähän niin kuin nöyrästi ja kysymysten kautta. Jep, mutta se on paljon vaikeampaa lähteä kritisoimaan toista, on niin helppoa aina ja luontevalta tuntuu sanoa, että joo, kyllä, hyvä. Niin, että sä olet jees-mies välillä. Mun mielestä kaikkien pitää olla jeesmiehiä, jos niin ne haluaa, että on semmoiset hyvät ja helpolta tuntuvat ystävyyssuhteet. Joo. Kun mä uskon, että vaikka hyviltä ystäviltä paljon helpommin hyväksyy jotain sellaista, mitä ei välttämättä niin kuin tuntemattoman ihmisen tekemänä hyväksyisi. Esimerkiksi mitä läimäisy takapuolelle tai... No siis, no varmaan jos nyt joku vaikka roskaa kadulla, jos se on hyvä ystävä, niin sit sitä paljon helpommin silleen katsoo vähemmän tuomitsevasti. Tai niin mä ainakin itse teen. Niin ja semmoista kettuilua. Niin. Ei saa kiroilla YouTube-videoilla. Niin. Miten sanotaan bantering suomeksi? Pallin murskaamista. Oletteko te valmiita siirtymään parisuhdeosastolle? Joo. Mä kävin sellaisen niin kuin kriisiviestintävalmentajan kanssa nämä kaikki jo aiheet läpi. Okay. Mulla on purkitetut vastaukset. Okay. Haluatteko te kertoa nopeasti, mikä teidän parisuhdetilanne on? Tai... Moi, mä oon Tatu ja mä oon sinkku. Ja en ole alkoholisti. Mun nimi on Ari ja mä oon nyt 2 vuotta ollut parisuhteessa ja tää on mun elämäni ensimmäinen semmoinen niin kuin pitkä ja semmoinen parisuhde, millä on tulevaisuuden näkymiä sellaisia oikein vankkoja. Sullakin on kokemuksia pidemmistä suhteista. Joo. Mitä mieltä te olette Tinderistä ja näistä muista äpeistä? No kyllä mun mielestä ne on hyödyllisiä, kunhan ne on niinku renkiä ja on itse isäntänä siinä niiden käytössä. Mutta kyllä siinä on paljon semmoista, siitä voi tulla semmoista vähän toksista kanssa, jos se niinku jotenkin vie liikaa sitä omaa kaistaa ja semmoista. Mutta kyllä mun mielestä se on tavallaan, yleisesti se on siistiä, että pystyy tutustumaan ihmisiin, joihin ei ole periaatteessa mitään suoraa yhteyttä. Ja mä oon mun mielestä tavannut paljon tosi siistejä tyyppejä sitä kautta. No siis mä oon ymmärtänyt, että moni on käyttänyt niitä ja löytänyt hyviä lyhyitä suhteita tai pitkiä suhteita ja sitten on hyvinkin onnellisissa tilanteissa. Mutta itse käytin jonkun verran Tinderiä ja en mä ehkä kyllästynyt siihen, mutta silleen jossain vaiheessa vaan tein päätöksen, että en halua tätä kautta yrittää löytää kumppania, koska se tuntuu, että siitä ei niin kuin tullut mitään, että siellä oli liian helppo niin kuin olla luomatta mitään yhteyttä ihmisiin. Et ajattelin, että sitten se tulee kasvotusten, jos se tulee. Mulle tuli just mieleen semmoinen ero siinä, että vaikka jos on jossain ulkona tuolla kadulla tai baarissa tai missä ikinä, ja sitten siellä näkee jonkun kiinnostavan olosen tyypin, mutta sitten se häviää siitä ja menee jonnekin pois, mutta sitten tuo sovelluksissahan niin se saattaa sitten jäädä vaan niin kuin monta päivää voi tuijotella, että no tossa toi nyt vielä on, mutta ei se mitään sano. Mutta suositteletko? Suosittelen kokeilemaan. Hyvät kuvat
aika tärkeää, eikö niin? Niin, se on semmoinen erilainen, että muutenhan on hyvä, jos osaa laittautua silleen edustavasti, kun lähtee johonkin julkiselle paikalle. Mutta toi on sitten, että osaa ottaa ne hyvät kuvat. Niin. Mulla on ehkä se ongelma, että vaikka mä mun mielestä olen sosiaalisesti ihan taitava ihminen, niin sit mä oon ihan superujo juttelemaan ihmisille, joita mä en tunne. Niin kuin, että jos ei tule luonnostaan jotenkin sitä keskustelutilannetta vähän niin kuin melkein itsestään, niin sit mun on tosi vaikea mennä juttelemaan kellekään melkein missään tilanteissa. Ja sit sekin on yksi semmoinen syy, miksi tuommoiset appit välillä tuntuu mulle hyvältä. Voiko noihin laittaa videoita? Joo, nykyään? Voi. Et jos olisi semmoinen video, missä se tyyppi vaikka puhuu kameralle, niin tuntuu, että siitä saisi vielä paremman kuvan kuin vaan niistä valokuvista, mitä näkee. Aika monilla on mun mielestä nykyään semmoisia jotain ääniklippejä ihan, missä ne joko sanoo jotain hömppää tai sitten joku pidempi sepitys. Kehitys kehittyy. Joo, mä tapasin mun vaimon OkCupidissä. Joku sanoi, että siellä ei ole paljon ihmisiä enää, ainakaan Suomessa, mutta mä tykkäsin siitä siinä, että siinä on paljon kysymyksiä ja osa niistä oli aika hyviäkin kysymyksiä ja ne kertoi niin kuin ihmisestä aika paljon. Tämä oli korona-aikaa, niin ei ollut paljon tapahtumia ja muita, niin siinä mielessä se oli myös hyödyllinen juttu. Silloin kun mä olin sinkku, niin aloitin välillä kyllä keskusteluja ihmisten kanssa, siis naisten kanssa, ja mä harjoittelin sitä myös vähän esimerkiksi jossain kaupoissa tai kahviloissa. Mä katsoin, onko ympärillä jotain epätavallista ja kommentoin sitä tai jotain, että onpa hyvän näköisiä munkkeja tuossa tiskillä. Kuulosti vähän kaaralta ehkä, mutta Mulla ei ole mitään kommentoitavaa tähän. siis mä oikeasti en niin kuin flirttailu yleensä, en mä oikein osaa edes ehkä flirttailla, mutta mä yritin vaan tottua siihen, että miten aloittaa keskusteluita ihmisten kanssa. Oletteko te jotenkin harjoitellut sitä tai Ari, oliko se ennen vaikeampaa? Mitä tapahtui? Miten susta tuli niin sulava kultakieli? Varmaan alkoholin voimasta. Ehkä joku semmoinen ikääntyminen, niin kun, eli siis vaan se, että vanhenee, niin musta tuntuu, että se lisää semmoista yleistä itsevarmuutta aika paljon. Että jos ajattelee silleen koko niin kuin Helsingin hierarkiaa, että kun näkee ihmisiä kadulla, niin ei katso niitä silleen ylöspäin, vaan ajattelee, että mä oon ihan yhtä hyvä kuin toikin tyyppi. Ja mulla on ihan yhtä hyvät jutut kuin tuolla tyypillä. Mutta ootko sä kokenut, että sä oot ollut aikaisemmin ujo? Tai silleen, että, koska mulla on ollut semmoinen vaikutelma viimeisen 11 vuoden aikana, mitä me nyt ollaan tunnettu, että sä oot aina ollut aika semmoinen niin kuin jotenkin vapaa keskustelemaan ja et ole jotenkin jännittänyt tai ujostellut niin paljon. No varmaan se pitää paikkansa suurin piirtein. Mä luulen, että siinä vaiheessa mä olin just tullut opiskelijavaihdosta. Ja mun opiskelijavaihto oli sellainen suuri käänteen tekevä tapahtuma elämässä, että silloin jotenkin niin kuin kertarysäyksellä itsenäistyin ja varmaan tulin jotenkin itsevarmemmaksi kanssa ja tuntui, että on silleen löytänyt itsensä ja mistä tykkää ja mitä haluaa tehdä. Lähti maailmalle ja huomasi, että pärjää sielläkin. Ja sä ulkomailla tapasit myös paljon ihmisiä ja ehkä totuit kohtaamaan erilaisia ihmisiä. Niin. Ehkä sekin auttaa vai? Mä luulen, koska se oli Yhdysvalloissa vielä se vaihto, niin siellä se kulttuuri jo myös vaihto-opiskelijoiden keskuudessa oli enemmän semmoinen aktiivinen, että hei, keskustellaan nytten. Toisin kuin ehkä Suomessa. Ja siis silleen, että keskustellaan niin kuin tuntemattomatkin yhdessä. Joo, mitä mäkin olen nyt vähän aikaa Jenkeissä duunin puolesta viettänyt aikaa, niin sitten muistan, että siellä on käynyt vaikka sitä, että odottaa
punaisissa valoissa jalankulkijana, niin sitten ihmiset saattaa alkaa juttelemaan siinä valoissa, jota Suomessa kyllä ei tapahdu, ellei ne ole humalassa tai yrittää myydä jotain uskontoa tai tavaraa. Jep. Niin, tuosta puheen ollen, oletteko sä huomannut eroja niin kuin deittikulttuurissa eri maissa? Ekana tuli mieleen, että vaikka silloin vaihdossa tai mitä maailmalla on niin kuin itä-aasialaisia naisia nähnyt, ja ehkä miehetkin saattaa olla niin silleen paljon vähemmän fyysisiä, ja ylipäätään niin kuin meno on semmoista häveliäämpää. Monissa maissa ei ole hyväksyttyä pussailla julkisella paikalla esimerkiksi, tai että se on harvinaista. Voi olla jopa laitonta. Ehkä jossain näkyy semmoinen vähän perinteisempi sukupuoliroolijako jotenkin, että mies on jotenkin semmoinen päättävämpi siinä, että mitä tehdään ja tarjoaa juomat tai muuta. Mun niin nykyinen puoliso on puoliksi venäläinen, No. niin on sellaisia jotain venäläisiä tai kasakstanilaisia tai Kaukasuksen alueelta olevia kavereita, jotka on ihan silleen kauhuissaan siitä, että niin kuin miten mun puoliso voi joskus maksaa jotain tai puolet. Ja sitten myös siitä kauhuissaan, että niin kuin kotona hän ei aina kokkaa, ainoastaan useimmiten. Mä luulen, että Suomessa niin vaihtelee vähän. Aika monet haluaa maksaa itse. Sanokaa, jos mä oon väärässä, mutta musta tuntuu, että suomalaiset naiset voi kokea sen jopa, niin kuin, että yrittää manipuloida. Ne voi jopa ajatella, että no, en mä tuu sunkaan sänkyyn vaan sen takia, että sä maksat mulle juoman. Tai... No kyllä mun mielestä joissain tapauksissa. Ja sitten mulla ehkä itsellenikin saattaa tulla semmoinen olo, että siinä on jotain transaktionaalista, jos mä maksan sen kokonaan. Mutta se on tosiaan varmaan eniten semmoinen kulttuurinen juttu, mutta se kyllä tuntuu vähän oudolta mullekin. Niin, mä luulen, että riippuu myös, että jos nainen tietää, että sulla on tosi hyvä palkkainen työ, ja jos hänellä itsellä on aika matala palkka, niin sit se on myös vähän eri tilanne. Mutta mun vaimolla on paljon parempi palkka kuin mulla, ja joskus se syö miestä, mutta se on myös ok. Ja ehkä mun vaimo maksaa useammin kuin minä. Meidät kaikki, mutta vähän vaihtelee. Ja mullakin vähän vaihtelee työtilanne. Suositteletteko te tutustumaan tutkimuksiin parisuhteisiin liittyen? Oletteko te itse lukenut tieteellisestä tutkimuksesta, miten parinvalinta toimii tai mistä asioista naiset pitää? Mä teen ammatikseni tiedettä ihan eri alalla, niin sitten se aiheuttaa mussa semmoista niin kuin akateemista nöyryyttä muita tieteenaloja kohtaan siinä mielessä, että mä koen, että ei mulla ole kompetenssia oikeasti kriittisesti lukea mitään tieteellistä tutkimusta liittyen tähän, mutta sitten toisaalta on tosi pinnalla oleva aihe ehkä vaikka jossain tiedeaiheisissa podcasteissa, missä haastatellaan vaikka evoluutiobiologeja tai evoluutiopsykologiaa tutkivia ihmisiä, ja sitten niillä on erilaisia pointteja. Mun mielestä se on ihan kiinnostava viitekehys tavallaan, ja antaa ehkä uusia perspektiivejä, mutta ne on jotenkin niin monimutkaisia ne asiat, ettei ehkä kannata liikaa ehkä antaa mun mielestä niille suoraan painoarvoa. Ehkä mä sanoisin, että tärkeämpi on semmoinen, että minkälaiset ajatukset resonoi itsessään, niin sitten niin kuin antaa niille painoarvoa. Mutta... Olen varmaan joskus jotain lukenut, ja ehkä silleen, jos jostain asiasta uutisoidaan, niin on saattanut vilkaista, että no, mikäs tämä juttu nyt on. Mutta usein myös on ollut silleen, että mä oon silleen lähtökohtaisesti suhtautunut kaikkeen
niin kuin jotenkin parivalintaan tai parisuhteisiin liittyvään sellaiseen tutkimukseen, niin silleen, että ei mua kiinnosta. Mutta sen mä niin kuin jossain vaiheessa opin, että mä oon aika pitkä ja että naiset usein tykkää pitkistä miehistä. Mutta sekin on sellainen asia, mitä mä en niin kuin jotenkin havainnoinut tai se ei vaikuttanut mun ainakaan itseluottamukseen millään tavalla niin pitkään aikaan. Tai pitkän aikaa oli silleen, että en pitänyt itseäni mitenkään supervetoavana. Niin, aika monet asiat vaikuttaa meidän viehättävyyteen ja pituus on tietenkin vain yksi, niin kuin tiedämme. Mä sanoisin, että yksi vaara siinä, että tutustuu näihin tutkimuksiin on se, että alkaa kuvittelemaan, että nämä jotkut tendenssit on hyvin voimakkaita, että 98% naisista haluaa todella pitkän miehen, vaikka se on vain lievä tilastollinen fakta, mutta tosi monet asiat vaikuttaa meidän viehättävyyteen, ja jos kävelee tuolla kadulla, niin ei se ole kovin harvinaista, että näkee kauniin naisen lyhyen miehen kanssa. Mä vähän luin näistä asioista ja mä luulen, että ne vähän rajoitti mun ajattelua jossain vaiheessa. Mä tosiaan kuvittelin, että ne on niinku tärkeämpiä asioita kuin ne oikeasti on. Yksi asia, mikä mua ehkä rajoitti, että mulla monta vuotta oli vähän niin kuin rahatilanne ei ollut kovin hyvä ja me tiedetään, että se tietenkin vaikuttaa parisuhteissa ja deittailussa. Mä annoin sille liikaa painoarvoa kuitenkin, että on niin moni asia, mikä on myös hyvää mussa, mutta onneksi en silti kokonaan lopettanut niin kuin deittailua sen takia. Kaikilla ihmisillä on joitain asioita, mistä ne on epävarmoja ja kipeitä asioita. Niin. Yrittää vaan piilottaa ne sitten, ainakin alussa. Niin, voi lainata kaverin urheiluautoa. Missä te tykkäätte käydä ensitreffeillä? Mä sanoisin, että se on joku aika semmoinen helppo. Ehkä ennen olisi helpommin lähtenyt vaikka elokuviin, mutta mä sanoisin, että nyt sanotaan viimeisen 5 vuoden aikana, niin se olisi ollut joku kahvila tai kävely, tai sitten jos on joku ranskalainen ruokatori saapunut nyt kampin pihaan, niin menee sitten sinne. Mutta joku tollainen, mikä antaa semmoisen tilaisuuden sitten jutustella. Mutta varmasti jossain vaiheessa olin niin paljon ujompi, että sitten mieluummin teki jotain, missä ei tarvitse puhua niin paljon. Jossain vaiheessa varmaan en tiedä minkä ikäisenä, ehkä no varmasti ainakin yläaste ja lukioaikana, että treffeille mennään elokuvateatteriin ja sitten siellä popcornikorissa kädet kohtaa ja sitten rakastutaan. Eikä tarvitse sanoa yhtään mitään. Mä oon kuullut vinkin, että kannattaa mennä katsomaan jotain pelottavaa elokuvaa. Että siinä sitten monesti nainen voi vähän tukeutua suhun. Toi itse asiassa, kun puhuit niistä tutkimuksista, niin toi tuli nyt mieleen, että luin, että semmoinen yhteinen tekeminen, mikä niin kuin kohottaa sykettä, niin se voi olla jotain pelottavaa tai sitten jotain urheilua, niin sen pitäisi kuulemma luoda jonkunlaista yhteyttä sitten 2 ihmisen välille. Missä sä tykkäät käydä ekoilla treffeillä, Tatu? Tavallaan vähän ehkä tylsä vastaus, mutta mun mielestä siis vaan kävelylle meneminen. Silleen, että ehkä kahvilaskäynti on jotenkin vähän semmoinen painostava, että siinä ollaan samassa paikassa ja sitten mahdollisesti rintamasuuntaa toiseen päin, niin sitten siinä jotenkin kävely on silleen rennompaa, ettei voi katsoa välillä muualle ja maisemia ja sitten ympärillä voi tapahtua jotain asioita, mihin voi vähän kommentoida ja silleen, niin se on mun mielestä semmoinen, mitä mä yleensä tai usein niin on tykännyt. Mä voin kertoa vielä, että mentiin
mun puolison kanssa ensitreffeille bussiajelulle, paikallisbussilla. Niin. Mä oon kuullut, että jotkut on mennyt sporalla myös ympäriinsä. Jos haluatte tehdä vaikutuksen, niin mulle toimi se, että mä tein semmoisen 10 ehdotuksen listan, mistä sai valita, että mihin mennään treffeille ja mitä tehdään. Ja Anna valitsi bussiajelun. Joo, ei ollut koskaan ollut bussitreffeillä aikaisemmin. Niin me sitten mentiin rautatieasemalle ja katsottiin siitä erilaisia busseja. Valittiin yksi niistä. Oliko se paperimuodossa vai tekstarina tämä 10 ehdotusta? Tekstiviestinä tai WhatsAppissa varmaan laitoin. Mutta siinä oli muun muassa se oli musikaalin tai teatterinäytöksen tai elokuvan käsikirjoittaminen oli ainakin yksi. Kyllä ne kaikki on jossain tuolla, mutta en mä muista niitä. Varmaan elokuviin meno oli yksi niistä. Niin. Mulla on se kokemus, että jos menee kahvilaan treffeille, niin se tuntuu vähän niin kuin työhaastattelulta. Ja varsinkin silloin, kun on vähän jännittää siinä edessä joku pulska ja hehkuva Hämeen tyttö ja sitten vähän jännittynyt, niin siinä voi olla vähän lukossa. Mutta niin silloin, kun kävelee tai mä oon mennyt joskus taidegalleriaan yhdessä, niin kyllä se niin kuin pienikin kehon liike niin vaikuttaa meidän aivoihin ja tunteisiin myös. Mulle tuli semmoinen muisto mieleen, kun mä olin treffeillä puistossa ja me haettiin ensin juomat kahvilasta ja sitten me mentiin puiston penkille istumaan ja laitoin vihreän teen tähän ja sitten se kaatui tähän mun jalkoväliin ja se kuuma tee ja sitten se niin alkoi höyryämään, nousua tämmöistä höyryä. Ne oli onneksi aika paksut farkut, niin suojas mun kulkusia. Tuliko jatkotreffejä? Ei tullut, mutta mä koin, että se ei kaatanut meidän treffejä kuitenkaan. Mun ensimmäiset treffit oli rippileirin jälkeen, eli 15-vuotiaanako. Ollaanko silloin 9-luokalla, kun mennään riparille? Kasilla? Okei. No 14- tai 15-vuotiaana kai sitten. Mutta niin kuin mä en niin kuin yhtään kohdellut niitä treffeinä, vaikka niin kuin mentiin Lintsille, eli Linnanmäelle ja kaikkiin laitteisiin ja sellainen niin kuin oikein tuollaiset amerikkalaiset treffit. Mutta sitten mä koko ajan, niin kuin, ehkä mua jännitti se liikaa, niin sitten mä olin silleen, että ei kun tässä nyt mennään vaan kavereina treffeille. Mutta sä tiesit, että ne oli treffit? No mä en ehkä tiennyt välttämättä, että ne oli treffit. Siis ulkopuolisen silmin ne oli treffit. Se on ihan varma, koska oli ollut rippileirillä jo jotain käsipeliä ja sitten sellaista niin kuin, yhdessä istuskelua. Niin kyllä ne oli selkeästi treffit. Käsipeli kannattaa sitten selittää ihmisille, jotka haluaa opetella suomea. Niin, ehkä vähän harvinainen sana, mutta mielenkiintoinen. Se voi tarkoittaa monia asioita varmaan sitten. Niin. Mutta semmoista rippileirille sopivaa käsipeliä. Se voisi kirjoittaa kirjan käsipeli. Käsipelimies. En aio nyt selventää tässä kameroiden edessä, että mitä tarkoittaa käsipeli tässä kontekstissa. Tuleeko sulle mieleen joku hassu tai kiusallinen muisto treffeiltä, mikä voisi inspiroida ihmisiä tai ei inspiroida? Oltiin jossain terassilla. Lokki kakkas mun päälle. Silleen, että se mun treffikumppani niinku huomasi sen ja sitten se ehti väistää sen. Ja sitten se tuli mun päälle. Okay. Mutta se tuli vaan niinku paljaalle käsi-iholle. Ja sitten se oli aika helppo puhdistaa. Ja musta tuntuu, että se ei silleen ihan täysin pilannut sitä tunnelmaa. Mutta ei se kyllä ollut myöskään mitenkään semmoinen hauska tilanne, että olisi aika kiusallinen tilanne silti. Mutta Tekikö se nainen? Ei, se oli jotenkin silleen pahoillaan mun puolesta. Siitä päästiin yli.
Niin, onko teille naisen älykkyys, onko se teille ongelma? No niin, Ari, nyt oikea vastaus. Niin kuin on joidenkin ihmisten kanssa kohdannut sellaista, että niin kuin, jos niin kuin toinen ajattelee jotenkin tosi paljon vaikka niin kuin analyyttisemmin tai silleen osaa hahmottaa jotain jättikonsepteja tosi hyvin ja sitten niin kuin se toinen ei ymmärrä sitä asiaa, mitkä niin kuin kiihottaa sen toisen mieltä tosi paljon, niin siinä vaiheessa sitten on ongelma, että koska ei siinä ei päästä niin kuin luomaan mitään yhteyttä eikä niin kuin jakamaan edes niitä asioita. Eli ei ole ongelma, jos nainen on älykäs. Naisen älykkyys ei ole ongelma. Hyvä, että saatiin se videolle. Se leikataan pois. Ei, mutta siis mä sanoisin, että siinä vaiheessa, jos niin kun toinen ei ymmärrä toisen puheista enää mitään, niin, tai niin kun ei saa kiinni niistä ajatuksista, mitä se toinen pystyy ajattelemaan, niin sit siinä vaiheessa se on ongelma. Mä en sano nyt tätä siis pelkästään sen takia, että mä oon nyt kamera edessä, mutta mun mielestä oikeastaan siis kaikki ihmiset, joihin mä oon tutustunut, on ollut älykkäitä niin kuin jollain tavalla. Ja sitten se älykkyys voi ilmetä eri muodoissa eri ihmisillä. Ja sitten kyllä jotkut on vaan tosi skarppeja, mutta sitten mun mielestä on jotenkin ollut kaikista antoisinta semmoisten ihmisten kanssa, jotka on älykkäitä jollain eri tavalla kuin mä vaikka. Ja että ne ymmärtää jotain asioita, mitä mä en niinkään ymmärrä. Vaikka joskus aikoinaan deittailin jotain graafikkoa ja sitten se, miten se niin kuin hahmotti värejä ja miten värit sopii yhteen tai jotkut kaikenlaiset kirjaimet jossain kuvissa, miten ne sopii yhteen tai ei sovi yhteen ja kaikkea tämmöiseen, niin ne oli jotenkin mun mielestä tosi kiinnostavia. Ja jotenkin, että jos ihminen on ihan samalla tavalla älykäs kuin mä, niin sitten se ei mulle ehkä niin semmoinen kiinnostava. Mulle naisen älykkyys ei ole ongelma, mutta tietenkin jos älykkyys yhdistyy ylimielisyyteen ja siis joskus hyvin älykäs ihminen voi myös puhua tosi epäselvästi ja joskus älykkyys ja viisaus ei kulje käsi kädessä. Joku on sanonut, että älykäs mieli voi olla vähän niin kuin nopea auto, jossa ei ole jarruja. Ja se lähtee pois tieltä ja jumiin ojaan tai suohon tai törmää puuhun. Jos älykkyyttä käyttää pahaan, niin sitten se on ongelma. Se on sulle... Jos sitä käyttää vaikka ryöstämiseen tai okay. Niin sitten se on ongelma. Niin, ne ei ole semmoisia asioita, mitä sä kaipaat tyttöystävältä. Minä en kannata ryöstämistä enkä Mitä vinkkejä sä haluaisit antaa 20-vuotiaalle Tatulle tai 20-vuotiaalle Arille, jos sä voisit palata ajassa taaksepäin niin, että sulla olisi ehkä hauskempia treffejä tai onnellisempia parisuhteita? Ole itse varmempi. Mä luulen, että ne ohjeet olisi semmoisia kliseisiä ja geneerisiä. Ne hyvät asiat, mitä on tapahtunut, niin ne on tullut sitten niin kuin vaan iän ja kokemuksen kautta. Että sitä voi olla vaikea antaa semmoisia nuoli. Silver bullet. Onko se nuoli? Hopealuoti vastauksia. Niin. Mä haluaisin ehkä sanoa 20-vuotiaalle Maxille, että opettele kuuntelutaitoja, kysy hyviä kysymyksiä ihmisiltä. Mun mielestä se usein parantaa meidän ystävyyssuhteita tai tekee niitä vähän helpommiksi ja ne auttaa myös parisuhteessa. Monet asiat vaikuttaa meidän parisuhteisiin, mutta kyllä mä sanon, että hyvät kysymykset ohjaa keskusteluja mielenkiintoisiin asioihin ja niiden avulla saa
saa usein tietää ihmisestä niin kuin oleellisia asioita ja mielenkiintoisia asioita. Mä haluaisin sanoa Maxille myös, että yritä saada selville, että missä asiassa tämä toinen ihminen on hyvä ja mitkä asiat on hänen intohimoja, ja kysy niistä asioista ja keskustele niistä asioista ja tee yhdessä niitä asioita heidän kanssa. Kyllä mä luulen, että mä aika nuorena ymmärsin, että niin kuin rehvastelu ja itsensä kehuminen ei auta paljon, mutta rehvastella voi monella tavalla ja voi olla itsekeskeinen monella tavalla. Aika paljon tuollaisilla räppäreillä on kyllä faneja kumminkin. Että. Mutta mä luulen, että se pointti ei ole, että ne kehuu itseään, vaan että ne on vaan ihan sairaan itsevarmoja. Joo. Mutta kyllä se kehuminen, se niinku tulee sieltä. Sitten, jos on vaan ihan sairaan itsevarma, niin sitten vaan voi alkaa kehua itseään. Kiitos keskustelusta. Kiitos. Toivottavasti jotain muitakin kiinnosti. Kiitos keskustelusta. Älkää ottako minun yhteyttä. Älkää kokeilko näitä kotona. Saako suhun ottaa yhteyttä, saako lähettää työhakemuksia tai tyttöystävän hakemuksia? Halleluja!